This is my friend. Tämä on ystäväni. This bird can't fly. Tämä lintu ei osaa lentää. This book is heavy. Tämä kirja on raskas. This book is mine. Tämä kirja on minun. This book is old. Tämä kirja on vanha. This book is smaller. Tämä kirja on pienempi. This book is too expensive. Tämä kirja on liian kallis. This book is yours. Tämä kirja on sinun. This castle is beautiful. Tämä linna on kaunis. This chair is ugly. Tämä tuoli on ruma. This clock is broken. Tämä kello on rikki. This decision is final. Tämä päätös on lopullinen. This flower smells nice. Tämä kukka tuoksuu hyvältä. This is a hospital. Tämä on sairaala. This is my book. Tämä on minun kirjani. This is an emergency. Tämä on hätätapaus. This is an old book. Tämä on vanha kirja. This is delicious. Tämä on herkullista. This is my brother. Tämä on veljeni. This is my daughter. Tämä on tyttäreni. This is not a joke. Tämä ei ole vitsi. This is not fair. Tämä ei ole oikeudenmukaista. This is surprising. Tämä on yllättävää. This is the last game. Tämä on viimeinen peli. This is never going to end. Tämä ei lopu koskaan. This is what I need. Tätä minä tarvitsen. This is what I want. Tämä on mitä haluan. This river is beautiful. Tämä joki on kaunis. This story is true. Tämä tarina on totta. This surprised many people. Tämä yllätti monet ihmiset. Hei hei,